Hyvää päivää kaikille suppaille, minä olen Jelpe kuten aina ja tervetuloa taas perjantaina päivittelyn pariin, yeah. Elikkä teille, jotka ei tiedä mikä tää sarja on, niin tämä on perjantai päivittely, jossa mä kerron mitä on tapahtunut, mitä tulee tapahtumaan, onko livestreamia vai ei ja niin poispäin, yeah. Livestreamista mä en oikein varma, että jos tonne ilmestyy linkki tähän description, niin mä pidän livestreamin joko kämpin puolella, että Mikko striimaa tai sitten striiman omalla kanavalla, mutta syynä se on tämä Person 4 Arena, joka oikeastaan julkaistiin tänään, mutta minä ja Mikko saatiin tämän jo keskiviikkona. Julkaistiin vihdoin viimein Euroopassa, eli mä tätän varmaan illalla jonkin verran, plus sitten kaverikin sai sen tänään, niin jees, tullaan sitten ainakin jonkin verran pelaamaan. Jos te tiedä mikä peli tää on, niin tää on sellainen tappelupeli, joka sijoittuu siis Persona 4:een, jatko-osa oikeastaan sille. Vähän eri tyylinen, kun se on JRPG-peli, se Persona 4, niin tää on tappelupeli, kuten aikaisemmin sanoin. Ja jees. Mitenköhän muuta mulla oli nyt tässä mielessä. Mutin sanoa tästä jotain muuta, mutta nyt se vaan niinku hävis. No, anyway, elikkä sitten porukka varmaan tänään huomas, aika moni varmaan huomas sen Creepy Vegecraft NS-teaserin, en tiedä miksi mä nyt sitä kutsusin, mutta siis sen ihme mainoksen, sanotaan nyt näin. Niin, joo, elikkä 25.5. mun synttäreinä, niin käynnistän taas uudestaan Creepycraft-sarjan, kun sitä moni on toivonut taas jatkoa, mutta mä lisään siihen yhden sarjan idean kanssa, elikkä tämän Vegecraftin idean. Yhdistän ne kaksi sarjaa, että mä pelaan siis Creepycraftia, mutta mä en saa syödä lihaa niissä videoiden aikana Minecraftin maailmassa. Yes. Ja tosiaan, se mun synttäreinä käynnistyy, nimittäin Creepycraftinkin alun perin käynnisti silloin, kun mulla oli synttäri, joten siinä on niinku sellainen vuosi väliä. Ja niin, sitten kun toi Heroprinus Return valmistui, joka oli jatkonsa Heroprinus Mansionille, se custom mappi, minkä vedettiin Folekun kanssa molemmat, niin me ollaan suunniteltu, että me tehdään myöhemmin lisää sieltä samalta tekijältä, mutta ei niinku Heroprinen painotteista. Sieltä taisi olla joku Zombie Apocalypse niminen custom mappi ainakin, mitä Foleku katteli ja pari jotain muuta, mutta ei ihan heti olla aloittamassa ainakaan mitään, mutta suunnitella oltu. Mä en saa näissä puhua suomea, what the fuck. Mutta te voitte itse ehdotella vaikka tämän videon kommentteja tai muihinkin kommentteja, että mitä custom mappeja te haluaisitte nähdä, niin kuin, mitä me voitaisiin pelata Folekun kanssa, niinköhän sitten onnistu. Ja sitten pois näistä Minecraft-ongelmista, niin kuin, mitä tässä nyt on selittänyt ja muutenkin Minecraftin parista, nimittäin siirrytään Bioshockiin ja Twilight Princessiin, eli Bioshockin kanssa nyt on tullut sellainen ongelma, koska toi Bandicam, millä mä sitä aikaisemmin kuvasin, niin se lakkas olemasta, se vaan niinku no, fuck you, en toimi enää, ja mä asensin sen uudestaan ja kaikki tässä silti, nope, että mun tää varmaan jotenkin, mä yritän saada sen toimimaan, nimittäin Frapsilla Bioshockia ei voi kuvata, jos mä yritän kuvata sitä, niin siinä ei näy kuin pelkkää mustaa, ääni kuuluu, mutta ei näy kuin pelkkää mustaa, ja sitä tuskin te haluatte katsoa, kuuluu pelin äänet, mun ääni, mutta kuvaa ei näy, niin. Mä yritän saada sen korjattua, että Frapsi jostain syystä siitä ei tykkää, mutta Twilight Princessia mä oon kuvannut 3 tuntia, ainakin 3-tuntisen session, ja mä pistän niitä editoimia pikkuhiljaa, ja uppailen niitä tälle säännöllisin väliin jo luultavasti huomenna, tai sitten vasta maanantaista siitä eteenpäin. Mutta joo, ei mulla oikeastaan muuta. Jos livestreami linkki ilmestyy tuon description, niin luultavasti livestreamataan. Voi olla ehkä jopa Persona 4 Arenaa, kun Mikko pystyy sen sillä Roxio-kuvankaapparilla suoraan striimaamaan. Ja niin poispäin. Mutta joo, linkkejä alhaalla, Facebook, Twitteri, jos jaksatte, niin seuratkaa ihmeessä siellä. Mä kerron siellä vähän kanssa tarinoita ja shittiä ja niin poispäin. Joo, ei mulla muuta. Minä olen Jelpi kuten aina ja se on moikka, moi. Oi.